Luomat ja taimet on elus. Kaikki taimet ja luomat toittuvat, hinkavat, kasvavat, liikuvat, paljonevat. Elutta on päikke, yhk, vesi, kivi, asiat, nink, esimet. Neet ei toittu, ei hinka, ei kasva, ei liikku, ei liikuta, eikä saa jäädä klasiin. Mm-hmm. Nendest saad kõigest aru, eks? Nii, kes siin pildi peal elus on?